Hei taas kaikille ja tervetuloa matkallemme nyt jo reilusti vuoden 2020 puolella. Reissusalla on oltu hiukan yli 3 kuukautta, joten paljon on nähty, mutta paljon on vielä näkemättäkin. Tällä videolla matkataan jo kohti Portugalia läpi Andalusian nähtävyyksiin ja poiketaan tietysti myös Sevillassa, joten tervetuloa mukaan matkalle. Matkalla poikkesimme paikassa nimeltä El Zorro, jossa oli tarkoitus tehdä pieni patikointiretki Kuninkaan polulle, eli Caminito de Reille. Mutta päivän retket olivat täyteen varattuja, ja koska emme halunneet odottaa seuraavan päivän opastettuja retkiä, niin päätimme jatkaa matkaa. Vielä ennen poistumistamme El Zorrosta söimme pienen välipalan joen rannalla sijaitsevalla parkkipaikalla. Nukutuamme yhden yön matkaparkissa paikassa nimeltä Fuentes de Andalusia ja kuvattuamme hieman tuota hiljaista kylää, jatkoimme matkaamme kohti Sevillaa. Sateiseen Sevillaan meidät toi siellä sijaitseva ravintola Hard Rock Cafe ja Hard Rock Cafe kuuluisat teepaidat, joita olemme aina ostaneet, kun matkaan osuu kaupunki, jossa kyseinen ravintola löytyy. Tälläkin reissulla noita paitoja tuli hankittua varmaan yli 10 kappaletta. Paitojen lisäksi nautimme ravintolassa myös maittavan lounaan. Tässä videossa nyt mennään hieman taaksepäin, sillä ennen kuin saavumme Sevillaan, kävimme tutustumassa erikoiseen kylään nimeltään Setenil de las Poclegas. Kylä oli todella käymisen arvoinen. Osa taloista oli rakennettu jokirotkon molemmilla puolilla kallioiden alle. Jos joskus matkanne suuntautuu näille seuduille, niin kannattaa käydä tutustumassa tähän erikoiseen kylään. Vielä ennen Portugaliin siirtymistämme vietimme 3 vuorokautta mukavassa pienessä matkaparkissa, joka sijaitsi lähellä Isla Cristinaa. Sieltä teimme polkupyörällä taas muutaman päiväretken lähiympäristöön ja kävimme tutustumassa myöskin tuohon Isla Cristinan kaupunkiin. Isla Cristinassa polkupyöräilijät oli huomioitu erittäin hyvin. Tosin täälläkin aina silloin tällöin löytää auton ja siellä paremman kuskin, jolle yhteiset säännöt ja tiemerkinnät eivät ole vielä avautuneet. Vietettyämme 3 mukavaa päivää Playas de Luzissa olikin aika siirtyä jo eteenpäin Portugalin puolelle. Ensin tosin tyhjennettiin tietysti harmaat vedet ja täytettiin vesitankki taas raikkaalla puhtaalla vedellä. Ja taidettiinhan siinä vaihtaa uusi täysi kaasupullokin tyhjän tilalle. Ja vielä koska dieseli Espanjassa on halvempaa kuin Portugalissa,
niin pitihän sen vielä tankata tankki täyteen ennen matkan jatkamista. Tässä ylitämme Espanjan ja Portugalin välisen Rio Guadianan rajajoen, komeaa siltaa pitkin. Ensimmäinen majoittumisemme Portugalissa oli Motorpark Tavirassa, jossa vietimme muutaman päivän kierrellen pyörillä ympäröivissä pikkukylissä. Välillä täytyy käydä myös kaupassa täydentämässä ruokaa ja juomavarastoja. Mukavaa täällä Etelänmailla on se, että ruoat ja juomat saa yleensä samasta paikasta ja samaan laskuun. Tässä vielä hieman videokuvaa hämärtyvästä Taviran matkaparkista. Seuraavana päivänä siirryttiinkin sitten Olhaon ja siellä sijaitsevaan Olhao-kämpingiin, jossa vietteisimme hieman pitemmän ajan, mutta siitä sitten kerrotaan taas ensi viikolla. Kiitos, että seurasit matkaamme ja muistathan peukuttaa, jos tykkäsit. Jos et ole tilannut vielä kanavaani, niin tee se, niin näet, mitä teemme Olhaossa. Ensi viikkoon, hei!